Nuolella tähtää. En sitä salaa. Näillä teillä loppuun palaa. Siinä kenkäni ja sulla. Tule siis ennen aamua. Et enää muuten enää löydä mua. Kun aurinko nousi on pakko liikkua. Alusta. Alusta vai? Ei. Joo. Katselee tuon tyttöjen toinen siinä kengissään. Kuuluuko sieltä suunnalta ketään, joka voisi ottaa tytön reppuselkään? Hän on piirtänyt viestin karttaan. Siinä lukee, vie minut TV-stä aina pois. Ehkä hänet haluaa sun lentämään, ettei sulata tielle kenkiään. Ei, en sitä salaa. Näillä teillä loppuun palaa. Minä kenkäni on sulla. Tule siis ennen aamua, ettei enää muuten enää löydä mua. Kun aurinko nousi on pakko liikkua. That's it. En mä jaksa enempää. Ääni lähtee kohta.